Okei, ja sit täällä on kamera valmiina, eli ole hyvä. Ja tässä näitä nyt olisi valmiina värikäs... Loikki, mitä sä touhat? Mä lyön äänen päälle ja... Eikö sä sanonut, että käy? Ei jumalauta, missä se Esko nyt on? Esko! Mut kyllä tää ottaa kyllä ääntä. Älä nyt viittiku. Esko! Esko! Hei pojat! Meidän ei kuvaajalle kelpaa nyt. Esko, hei! Se ei nyt vissiin sitten kelpaa se. No vittu. Et sä nyt vois ottaa sen sillä Sennheiserilla No sen. vittu, mä laitoin sulle vehkiet sen sit valmiiksi siellä. Keinänen, ei me nyt jumalauta mankalla ruveta äänittämään. No nyt rupee vittu. Esko, mene ja tunge se mikki sinne pataan. No voi vittu. No niin, mä sanoin saatana. No niin, kuvataan nyt, tunge se mikki pataan nyt sinne sitten. No ihan niin, saatana vittu, sama mulle. Vittu tän Keinäsen kanssa on aina tämmöstä saatana. Vittu mä lähden... Eskolla on vähän vissiin... Jumalauta, kun Kärnä kuulee ton soundin editissä, niin... No mutta No mikä siinä maksaa taas? Tää meni taas yli. Vittu sun kanssa. Ei oo enää... Mä sanon, mihin sä oot hukannut sen mankan? Eikö mankka on tässä? No vittu, eikö osaa käyttää edes mankkaa? Kyllä tää pyörii koko ajan. Että kyllä, no vittu, mikä on sulla nauhoitus? Ei se kelpaa. On se vittu, pannaan sitten perkele vittu tosta. Mut ei poikki nyt kato, kun ei tää meni jo. Hei, jatka, pidetään breikki. Joo, nää meni, mä laitan lämmitän nää uudestaan. Tee uudestaan, okei. Noniin.